tarvii vielä toisen 20 sentin mulla paksi. Saa paljon kekeä. Tää keke on pitu. Saan paljon kekeä. Meni keks. This is keks. No niinku 3 euroa, joo. Wake me up! Wake me up! I can't wake up! Se on kekee. Siinä on juomas. Minu. En mä saa sitä auki. Ei lähtenyt kivaa ääntä. Mut nyt teis tota Ediä. Paljon kynä silmä. Tää on hyvää. Mä antaisin tälle varmaan niinku 4/5 maussa. Tää ulkonäkö on edelleen ihan vitu paska, tämmönen musta vitu. Ihan hyvää juomaa. Aika kallista. Mut. Hyvää juomaa. Vittu. Saatana. Mut haisee kans ja hyvä. Anna sille... Anna sille 3,5 kautta.